A gang war has spilled into the streets of Jamaica's most violent downtown slums. Mene sivuille tripstick.eu ja tilaa Tripstick-lähikauppaasi. Leveli. Ja. Esittäsi. Roadman's Soul. Kaksi suomalaista miestä eksyy New Yorkin no-go-zoneen. Päätyvät viidakkoon Jamaikalle. Löytävät itsensä ilman ruokaa ja juomaa Kuubasta. Tervetuloa matkalle, josta ei ehkä ole paluuta. Montage Bay, Jamaica. Tervetuloa Montage Bayhin, jossa kiinnostaa pilvi ja pillu. Tää on summeesta. Kumpikin maksaa noin 14 euroa kadulta. Ja erittäin raskas turremesta. En suosittele kellekään. Et saa olla 10 sekuntia rauhassa, että joku tarjoaa sulle jotain. Niko oli varannut tämän bordellin taakse meille hostellin. Saamme luukku. Bordellin työntekijät tuli tietenkin koputtelemaan oveen, paihutettiin me varmaan ihan tarketeille. Look at it, you ain't never gonna see nothing like this, so might as well take a look. Might as well, right? Pop that motherfucker. Pop those seeds. I don't say maybe if anything when you come back if you see me. Okay, yeah. Hän halusi ruokaa, näkyy, oli seto. Sorry. Yeah, you have a good time. Yeah, we have a good time. Hey, remember me, don't. How? Last night. Mitä eilen tapahtui? Oliko se sut jatkot? Mitä me tein? Tää näyttää pahalle. Hi. Äijät löytti väänäs paikas. Nosta vielä vähän eteenpäin. Tullaan tänne Montage Bayhin. Tässä on ensimmäinen vankila, jossa pidettiin orjia, jotka eivät käyttäytyneet hyvin. Ja täällä on muistomerkki. Ja tämä johti orjakapinaan vuonna 1832. Jossa orjat ottivat vallan englantilaisilta. Hyvä niin. Tiedätkö, sori, meininki tulee vähän. Ei ole. Tää oli jännä paikka. Täällä ihmiset ei hirveästi hymyily. Voisi kuvitella, että jamaikalaiset on iloisia. Tässä mielessä niin porukka oli jotenkin tosi tympeitä. Löydetään joku local pikaruokasetti. Mennään tsekkaan, miltä tää maistuu. Palvelun taso oli kokemus itsessään. Okay, thanks.
Mä ajattelin oikeesti jotain Savonlinnan torilta saatavasti lihapiirakat. Ihan sama tehty oikeesti. Lörtsy. Joo, lörtsy. Elikkä lörtsy ei ole suomalainen keksi, se on jamaikalainen. Eikin pääs vihdoin, ostan paja. Et sä 18, eikö se ole paperita mukaan? Pitääkö sä olla paperita? What are you guys interested in? Animals, flowers? Flowers. Yeah. May I ask what this is? It's the phone stick? It's camera. Nyt ollaan niin oikeassa tääkauksessa. Kuva. Näissä on THC-prosentti. Joo, niin. Ja sitten tässä on niin tietty unukkumaan mennessä filetykseen. No, nyt ollaan nyt sille oikeassa. He's so excited. We go up Blue Mountain. Oh, you go to San Blue Yeah, we go there. Nyt on kiire. Kyyti, mikä piti tulla hakemaan, on 4 tuntia myöhässä. Majatalon emäntä neuvoi ottamaan bussin Kingstonin ja siitä jollain eteenpäin. Wow, Nicholas Mundell, thank you so much for sharing. And you know, have a great day. Crispy fries, it's on my Wendy's list. It is now 1:33. Keep fully connected with Flow Fiber Fast Internet at home and on the road. With LTE data and calls for a fast, reliable experience anywhere. Over 500 communities have been upgraded since 2020. Eki. Hyvää matkaa. No vielä kesti tunti, että päästiin lähtemään. Pari tappelua ja yksi rukoushetki ennen kuin bussi liikkuu. No niin, meidän kyydillä oli puhjen kumi ja otimme vaihtoehtoisen kyydin, joka maksoi $3, mutta näillä mennään. Monen tunnin ajon jälkeen päästiin vihdoin Kingstoniin, oli jo tullut hämärää. Bussikuski heitti meille taksiin, koska alue on vaarallinen. Luultiin, että päästään sillä taksilla, mutta tiet on niin huonot, että pitää olla 4-veto-auto, että sinne vuorolle pääsee. Taksisäätöjä. Ei päästy tuon ekalla taksilla sen vuorolle, tulee pimeätä. Ja vaihdettiin tässä ja katsotaan päästä kämpällä tänään ollenkaan. Auto ylikuumia. Jo alarinteellä auto kuumu sen verran, että joudutti soittaa apumiehiä. Onneksi löytyi apu ja kuski maksoi pilvelle. Oli vähän pitkä päivä. Päästiin vasta nytte kämpille. Pilvien tasolla ollaan. Hullu mökki. 9 tuntia matkustettu ja piti käydä nopea häkeen kaupasta. Eki kävi hakemaan meille nuudeleita ja hodariainekset. Nyt laittaa pannu päälle. Joo, näitä ei ehkä nyt kuvailla, mutta tämmöset nuudelit ja tällaiset hodarit. Uni maistu pitkän päivän jälkeen. Huomenta. Oli pakko herätä jo 6 aikaan katsoa, minkälaisen paratiisiin ollaan yöllä tultu. Tehdään Blue Mountain kahvit.
Lähes kaikki ruokasyötiin ennen nukkumaanmenoa. Tiedätte, että päivästä voi tulla vaikea. Tervetuloa Erkan pajanurkaukseen. Tänään käymme läpi aihetta Jamaikan kannabis. Mitä sä saat ja mitä voit odottaa, kun tuut mestoille? Ekana tulee katuhustlerit heittää jokaisella kaupungin parasta pudia taskussa. Ne on tämmösiä. Yleensä jotain siiduja ja stikkejä saattaa löytyä. Toi oli laikkeeltaan lemonkussi. Ihan ok. Seuraava oli tuota Montage Bayn vuorilta. Joku oma lajike. Haisee vähän skämiltä, mutta toimii ihan ok. Loput sitten mentiin kannabisklinikalle Montage Bayssä. Huikea mesta oli, kun olisi mennyt lääkärin vastaanotolle. Täytettiin lappu niin kuin Espanjassakin Euroopassa, että mitä poltat, paljon poltat, mihinkä kipuihin vai nukkumiseen vai mihin. Sitten sut on sertifikoitu kannabispolttajaksi, voit siitä ostella mitä haluat. Mulla vähän tuli 50-50 indikaa ja sativaa. Siinä vähän fiiliksen mukaan, että mitä haluaa. Nämä on vähän niin kuin paremmuusjärjestykseen tähän laitettu. Kelata 4-1 oli ok. Semmoista jaksaa mennä ja touhuta. Girl Scouts Cookies. No, Legendary. Kaikki tietää. Perushyvää. Sitten iltameininkin vähän. Jack Herer Premium toimii Suomessa, toimii täällä. Ja sama homma, Gorilla Glue toimii Suomessa, toimii täällä. Vituja vaan. Itse menen kahvilinjalla. Fuck cannabis. Kämppä esittely. Tää maksoi joku 150 yö. Me ei saatu toista yötä, niin oltiin vähän kusessa, koska oltiin täällä vuorolla, että tältä piti päästä poiskin. Löydettiin toinen hotelli läheltä, josta saa ehkä ruokaa. Tässä on olohuone, täällä on keittiö. Täällä oli vierashuone. Tässä on vessa. Tänne mä tulen kyllä vielä joskus takaisin, kun on bilekämppä oikeasti. Tämä on Tartsen kämppä, jossa on vuorohuipulla. Tää oli mun huone yläkerrassa. Super siisti. Joo, kyllä mun. Tuolla on käärmekumpparit. Joku kahvinviljelijä käveli ohi ja kertoi meille, että Parinlaakson päässä pari kilsaa stunttaamista on tämmönen joku joki jossain laaksossa, jossa voi käydä uimassa. No tyhmänähän lähdettiin kahtomaan. Laaksosta tosiaan löytyy uimapaikka. Kahviviljelijä jatkoi omia menojaan ja mehän jäätiin tänne. Ja tajuttiinkin, että eihän me tiedä yhtään missä me ollaan. Stunttaus takas oli aloitettava ja tyhmänä vähän hajannuttiinkin jopa tässä, kun yritettiin etsiä reittiä. Lähden itse tänne. Lähdettiin poa. Katsotaan, ei tule mikään villisika vasta. Vittu, mikä juoksi tulisi siitä. Security system. Tästä eteenpäin en uskalla mennä. Vihdoin rupesi näyttää tutulle, mutta rupesi myös olemaan aika kova nälkä. Ei tiedetä edes mikä hedelmä se on, mutta katsotaan. Ehkä papaja näytti raala, ei uskaltu testaa. Jos jotain olisi käynyt, miten mä olisi saatu edes apua. Seuraava hotellivaraus on jossain tuolla vuoren päällä. Seuraavaksi saatiin tämmönen veitsiä ja piti alkaa heittää small talkia, että olis kavereita. We think this was easy road. We think it's easy, but it's not. Yeah. Only 1 kilometer. We can walk that.
Tää pitää olla kilometri. Helppo kilometri. Vuororinnittä, mutta... Pysty suoraan seinään ylös. Kyllä se tästä. Pitää valita. Otatko tämän reitin vai tämän reitin? Kumma otat? Kamera kuvaamassa, kun meillä on vesiloppu ja äijä on vittu salassa kaiken täällä takana. Sovittiin, että minä aina sanon, kun juoni. Niin kaksi kertaa on kääntynyt pullolla auki. Jos minä kuolen vesihukkaan, niin tiedätte ehkä tässä yhtä. No niin, päästiin tänne, kiivettiin hirmu paljon tänne ylös ja ne ilmoitti, että booking.comista otettiin tää, että he ei voi antaa meille huonetta, koska täällä ei ole vettä satanut. Että ei päästä suihkuun, mutta me käytiin just siellä uimassa ja täällä sataa vettä nyt ja tuossa on joku lähde, niin ehkä mennään uimaan sinne. Ja me ollaan ihan ok tämän asian kanssa. Viimeisen kielekkeen päällä oleva kummitushotelli suostui ottamaan lahjonen jälkeen meidät sisälle, ei me millään olisi sitä pois päästykään. Vettä ei kyllä ollut talossa, mutta lupasi kanaa illalliseksi laittaa. Hotellilla ei ole vettä, mutta onneksi tää on sademetsä. Täällä on sataa vettä. Lähdettiin hakee limpparia tuolta alakerran kaupusta, jonne on 3 mailia matka. Kauppa näkyy. Pitää varmaan pari hilliä aikaa ylittää. No niin, vihdoin perillä löydettiin, missä sitä viinaa, siis limpparia saa ostettua. Työvälineen valinta. Otatko tuon vai tuon? Meikä hyppää kyllä lehmässä selkeä. No niin. Ei oo enää kuin 4 kilometriä ylämäkeä. Eikin näytä kenkä. Meillä on oma hotelli kokonaan. Täällä oli kakkonen, mikä meille annettiin. Tää oli vähän tunkkainen tää ilma, niin täällä ei muuta tällä hotellissa. Täällä on pallot ja sitten saadaan parveke. Ilta menikin parvekkeella. Eki spliffas metsiöön rommia. Katsottiin maisemia ja jauhettiin kakkaa. Sama ei, joka toi meidät tänne, tuli hakea aamulla. Nyt vasta nähtiin, miten vaarallinen tää tie on. Kaikki nämä romut täällä sivussa on ulos ajaneita autoja. Nousi luotto äijää kohtaan ja tästä tuli meidän vakikuski. Tultiin vähän katsomaan, mutta ei kyllä jäädä tänne. Lähdetään menee. Sanoivat, että Kingstonissa ei saisi kävellä tässä minä autolla, mutta... En minä oo kuunnellut ikinä ketään ennen käy. Siinä on Eki vähän. On kävelty muutama kilsa Anssi Oikoreitteen. Tässä on meidän keittiö. Eki on yläkerrassa. Mulla alakerrassa. Eki tulee sieltä alasti. Tämän paikan hinta on joku 10€ yöltä. Matka jatkuu. Uudet kengät. Fresh shoes. Tultiin syömään kaverin lettuja. Tultiin syömään. We find Rihanna here making crepe. Your record and makeup business is now down and now you are here. Plan B. Plan B. Always a dream of mine to come to Jamaica, you know? Eki halus lähteä kämpille chillaa. Me mentiin Rihannan kanssa syömään takoi. Outo fiilis penaa näitä takseja täällä portteen sisäpuolella. Ja täällä kaikki penaa taksia portteen sisäpuolella. Kuka ei uskalla mennä tänne ulos?
tosi fucking outoa. Mulla on semmonen fiilis näin parin tekijän jälkeen, että mä haluaisin olla se fucking Lion, joka on tuolla toisella puolella. Mä ainakin mennyt testaamaan, että mikä homma on, että minkä takia ei mukaan voi kävellä. Mutta jos jotain tulee, niin tulee, mutta en mä halua olla tää lampas. Sit hakee Eki klubille, oltiin sovittu, että tänään mennään bilettää. Mä liitän sinusta, en halua et kuulee. Pelkääkö äijä vittu oikeesti? Ei kyllä, mutta jopa niin vittu mega kännissä, niin ei, siis Kingston on ihan easy paikka, ei siellä tapahdu mitään. Jätkä oikeesti uskalla lähteä meitsin kanssa vittu. Mitä? Ei kannata sinun lähteä tuommoissa nousukänneissä vittu. Anssi on ihan mega kännissä, tuli tänne kämpille silleen. Nyt Rambo voi päälle vittu, hakataan kaikki paikalliset, mennään baariin vittu. Kuolettele. Hermostuin Ekille. En koskaan skipannut klubia, enkä skipannut nytkään. Soitin meidän kuskille, livahdi ulos. Sanoin kuskille, vie mut jonnekin koville klubeille. Se vei pahamaineisen backroadin strippiklubeille. Mua ei kiinnostanut katella, mä halusin ite mennä tanssiin. Sit löytyi vähän paremmat bileet. Mitä? Ei voi loppua akku just nyt. Eki oli kahdelta herännyt yöllä ja kattonut mua enää missään. Oli vissi iskenyt vähän paniikki ja aamulla jouduttiin selvittelemään, että mikä homma. Tännekään ei kuulemma olisi kannattanut tulla ilman paikallista, mutta ei ole kiinnostunut ennenkään. Tervetuloa Hellsairiin. Tää on se mesta, missä saa parhaat kaaruat Kingstonin alueella. Katsotaan mitä tää ranta antaa meille. Bileitä, ruokaa ja vähän olutta. Bamba glas! No thanks. Ranka illan jälkeen vähän pisseen levytystä, tekee ihan hyvää. Vähän kävis muijalle, niin tuli. Minkä vittu? Mikä toi on? Blueberry fish. So that would be 3-5 with the festival and whatever. The and with Rihanna, how that's in the for a boat. So cool, yeah. Oh, head to it. Rehellisesti tää kala ei ollut niin hyvä. Vähän kuin paistettu ahven, joka on kyllä aika hyvä. Tää mesta oli täynnä tällaisia pieniä pubeja tai ravintoloita, kojuja, jossa alkoi erilaisia bileitä illan aikana. Ja rannalla soi myös musiikkia. Mikä fiilikset on lähdössä? Answerin kanssa No Go Jonelle. Ai sori, mä menen saamutoriin tukee eväitä ja tää on ihan pitteessä. Fucking know me, right? You know me. So the man never brought me a fire now. Man has that respect. Man has. No niin, tervetuloa Downtown Markettiin. Tää on se paikka, minne ei kannattaisi tulla. Me tiedotetaan vartijan mukaan yleensä ota mutta sellaisen, joka aloittaa sodat eikä lopeta niitä. Tää on Yhdysvaltain no-go zoneella. Tänne ei pitäisi tulla. Katsotaan, mitä meille käy. All good. Crooks. How many gangs is there? Lots.
those, man. Pop ice. You have a thing. Tää ei ollut yhtään niin paha kuin mä odotin. Ensi kerran tuun pimeällä ja viikonloppuna. Yeah, meet Gully God, man. This is my friend, man. Me too. Fire! In the Kingston, man. Sorry. The barber. The barber shop. Okay, okay. You got lost yourself here. She told you that. She told you that, man. Just go stop. Hey. Who the hell is it there? What happened there? Yeah. Your girls are size are thicker, they're from the country. Ah, okay, okay. They're fresh, they're not buttered. Yeah, yeah, yeah. Ollaan valmistautumassa dancehall-bileisiin heti, mitä on tulossa. Ollaan kaikki harjoitettu, kaikki myynkytykset, mitä pystyy treenaamaan, mutta en tiedä, että mitä tästä tulee. Ei ole ihan meidän niin kuin kotikenttä, mutta yritetään parhaamme. Kuka sä oot? Mä oon Veera, eli Belle. Miten sä löysit Jamaikalle? Miten mä löysin Jamaikalle? Alun perin mä rakastuin dancehall- ja reggae-kulttuuriin Reggae Sundays-bileistä, kun mä olin 18 vuotta. Ja niin mä lähdin sitten tänne vaihtoon. Mä olin 3 kuukautta ekaa kertaa ja mä työskentelin lastenkodissa. Ja sit kun mä olin kokenut sitä kulttuuria syvemmin täällä, niin sit mä päätin, että nyt mä rupeen opiskelemaan ja rakastuin vielä enemmän. Monta vuotta sä oot ollut täällä, niin käynyt? 10 vuotta mä oon käynyt. Tää on nyt 10. vuosi. 2012 mä kävin ekan kerran. Opetat sä Helsingissä? Joo. Mulla on Viba-tanssikoulu, missä meillä on myös jamaikalaisia opettajia. Minkälaista on ollut tyttönä Kingstonissa? No täällä on turvallista olla, kun tietää missä liikkuu. Täällä kukaan ei tuu ahdistele sua bileissä. Täällä jengi antaa tilaa. Vaikka sulla olisi millaiset pienet vetimet päällä, kukaan ei kato halventavasti. Täällä on hemmetin hyvä olla naisena ja sillä saa olla just semmoinen kuin on. Tää kulttuuri on kaikkea. Tää on niinku all about vibes. Tää on ihmiset, nää on katumyyjät, tanssijat, kaikki se vibe, tuoksut, weedin haju, kaikki metelit, torvet. Jos dancehall-kulttuurista puhutaan, niin se on osa Jamaikan kulttuuria. Ja nimenomaan tulee gettojen köyhien ihmisten kulttuuri. Et sit täällä rikkaammat uptownit fiilistelee enemmän jenkkikulttuuria. Niitä näkee harvemmin täällä vaikka katupileissä. Pystyt sä järkkää mulle grindin tänä? Grindi, tai oikealta nimeltään Dackerin, on tämmönen tapahtumaketju, josta minua varoitettiin, johon saatan joutua, kun battleen ihmisiä täällä. Always keep a smile when they want me to play. If your heart clean, sing a part-time song, you're alone, make bad mind here. Sing it, Lord, make bad mind here! Like Brown, Uja Bess, Mr. Jim, that's how I'm there. Mr. Jim, never get weary. Yeah. Not here, not here. What? Not today, now it's good, John. Täällä on normaalia, että Dave voi katkaista musiikin, jos tulet väärällä tyylillä sisälle. Nyt meinas tulla battle, kyttään tyttöä, joka käy sylkäsientä kameramiestä. Poliisi tuli keskeyttämään bileet. Mun runin jälkeen semmonen tyttö tuli sanoa mulle, että start deodoranttiis. Mä olin, mitä selittää? Sitten mä olin silleen, että katsoin sitä, että nyt lähti toi tyttö tuosta, että tuo battle on ihan täysi. Olis tullut setit, poliisit laittoi bileet kiinni. En saanut patettua sitä tyttöä, mutta seuraavassa elämässä. Oltiin jo menossa nukkumaan, kuski soitti, että bileet jatkuu toisessa paikassa ja mulla on vain yksi missio. Tilaisuuteni tulee, näen tytön tanssivan tanssilättien sivussa, lähden suuntaamaan sinne, hyökkään, vedän suoraan tropiin, tyttö huomaa mut,
karkaa taaksepäin 3 metriä. Mä oon silleen, mitäs nyt? Takas keskelle. Ja Dave vetää taas musiikit alas. Ja tajun. Porukka on vihaisia mulle. Parempi olla vaan silleen pyytää anteeksi, että on olemassa. Se on harmi, että tätä battle ei tullut. Tää tyttö olisi roostanut mut aivan varmasti. Tää tyttö oli alfa. Tarvin sille biisin, sen nimi on Nääty. Suhteellisen radikaali muija. Oli sen verran vahva meno, että en kyllä uskaltanut tanssilattille mennä. En tiedä mitä siellä olisi pitänyt tehdä. Suomessa olisi saanut syytteet näistä moveista. Show oli hyvä. Nauttikaa. Oli jykevä meno. Aamulla piti suoraan lähteä kentälle kohti Kuubaa. Tästä ne ongelmat vasta alku. Ei ollut vettä, ruokaa eikä rahaa. Kävelen. Tsekkaa 3. jakso. No, I'm good. I don't want. No. I don't want. Present the seven. No, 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 no present. No, thanks. I go.